Ei. Et tuu tänne. Et tuu tänne. Ei. Mene pois. Onks teillä erittäin epäilyttäviä naapureita? Luuletteko te, että ne on niinku saattanut murhata? Ei oo mullakaan semmosia naapureita. Mut kuvitelkaa, jos ois. Mitä te tekisitte? Nimittäin mä murtautuisin niitten kämppään. Eli moro vaan taas kaikille sun syrä täällä. Tänään me pelataan Hello Neighboria. Yksi teistä katsojista pyyti tätä ja kaikista niistä ehdotuksista, mitä tuli, tää jotenkin pisti silmää, että hei, mä oon muuten pelannut Hello Neighborin niitä alfa-versiota aiemmin. Vois pelata sitä koko versiota tällä kertaa. Joten, täällä me ollaan. Eiköhän mennä kokeilemaan, mitä tässä käy. Näytös 1. Tässä on monta näytöstä. Okei. Okay. Meillä on kiire saada se pallo. Miksi jahtaako joku meitä? Ehkä naapuri? Ei jahtaa. Okei, no pallon perään. Miksi me ollaan keskellä tietä potkimassa palloa? Ja miksi ne on uimassa? Mihin meidän pallo meni? Tuolla, löyty. Ei kun nyt se on tässä. Alright. Oh, what? Herranjest, mitä tuolla tapahtuu? Ihan hirveetä, siellä on naapuri. Ihan hirveetä rääkimistä kuuluu. Okei, okay, kuka ikinä siellä onkaan, se taistelee naapuria vastaan. Mä en tiedä, onko tää hyvä idea, että me mennään tänne. Oh-oh. Okei, kuka ikinä se onkaan, se on nyt lukossa kellarissa. Meidän pitää pelastaa se. Okei, mä en voi liikkua. Ja me jäätiin kiinni. Mä en tykkää tosta huudosta. Tuo on vaan ärsyttävä kuulosta. Okei, siinä on naapuritalo. Mitä sille on käynyt? Katossa järkyttävä reikä. Alright, we are here. Ja meidän ei pidä laittaa tavaroita meidän kotiin. Onks tässä meidän koti? Me ollaan lapsia. Joten mä veikkaan, että jos meidän vanhemmat olisi poissa, niin me ehkä saatais lähteä tän ikäisenä vielä pois talosta. Joten musta tuntuu, että tää ei oo meidän talo. Tää on nyt meidän talo, sanotaanko sen verran. Mitä mä voin edes tehdä täällä? Toi mun lemppariohjelma. Staattista. Alright. Pitäisiköhän meidän ehkä vaan mennä tonne naapurin kämpän luokse ja kahtoo, mitä täällä on meneillään. Naapuri. Missäköhän se on? Mulla ei ole mitään hajua. Sä voisit tulla tänne. Niinku sisäkautta. Va. Sä näit mut ja sä päätit ensimmäisenä reaktionasi tulla omasta ikkunastas läpi. Mun mielestä tälleen piti mennä tänne katolle. Mä en hirveesti tiiä näistä kentistä tässä Hello Neighborissa. Mutta mä luulin, että mä muistin tän, mutta mä en kyllä nyt tunnu pääsevän katolle täältä, joten ehkä mä olin väärässä. No, no, no. Mitä sä katot? Mä oon katolla. Yes. Naapuri on jossain tossa. Ouu, sä menit kahtoo, mikä on. Mikä sinä meni? Miks sulla on imuri? Miks mä liikun sinne imurin suuntaan? Okei, tää naapuri on aivan hullu. Sä olet aivan päästäs vialla. Oho, mä luulin, että mä missasin ton. Au! Hei! Oh no, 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 wait! Sun imurisi on yllättävän tehokas. Hyvä naapurini. No niin, no nyt mä tiedän, mitä mun pitää tehdä tälleen edistykseksi. Ehkä mä voin mennä sisällekin. Mä en tiedä, missä naapuri on täällä. Tää on ahdistava. Siinä on avain. Oh-oh. Mitä siellä löytyy?
Lapio, okei. Okay. Ja toi jakoavain. Vissinkin. Okei. Okay. Mä en tiedä, ootko sä niinku vessassa tai jotain taas, mutta mä tajan mennä sun katolles nytte. Koska niin ne hyvät naapurit tekee, ne kiipee toisensa katoille. Tiedätkö, jos et tykkää siitä naapurit, mä oon sun kämpäs täällä, niin me saa tonne mun kämppääni käymään. Hop. Noin. Mut nythän se tulee tänne. Oh no. Vai menit sä vaan ulos? Missä sä oot? Kehtäkö mä mennä? Nyt se tulee vastaan täältä, niin tää on huono homma. Eiku mitä? Tässä on seinä. Tossa on joku nappi. Mä en yltä siihen nappi. Sä olet ulkona. Saisinko mä tän käännettyä? Saan. Oh, se avaa sen. Älä avaa sitä. Ei. Me pidetään naapuri kaukana täältä. Siellä on joku tommonen vipu. Wow. Miten mä pääsen tonne? Okei. Okay. Okei. Okay. Kato. Mä tiedän mitä tässä pitää tehdä. Mä osaan tän pelin. Sun pitää juosta tauluja päin randomilla, niin sä pääset tänne huoneeseen. Punainen avain. Oliks tää sen kellariavain? Mikä värinen siihen meni? Ei, mutta tuollakin on punainen avain. Päästäks me jo kellariin? Ei, se ei mene siihen. Oh-oh. Mihin tää sitten menee? Missä sä olet? Siellä. Kato, mä en nähnyt sua siellä. Missä vaiheessa sä suutut? Miten pitkälle mun pitää mennä, että sä suutut? Siihen. Okei. Aidan kohdalla. Sä et tykkää musta vissiin hirveän paljon. Onko se sitten tähän? On. Magneetti. Ota sun puhelime. Sä et saa sun puhelinta enää. Wow. Naapuri. Pois. Sä saat sun puhelimen. Joo. Mä otan nyt niitä laatikoita, niin mä voin viskoa sua näille. Sä oot siinä. Ei se mitään huomaa. Miks sä tulet nyt tänne? Ei! Ota se sun puhelimen siitä. Sä lähit mun perään sen takia, että mä vein sun puhelimen. Ja sitten kun mä en käytä sun puhelinta, niin sä et edes ota sitä. Stalkataan mihin se menee täällä sen aidan ulkopuolella. Hetkonen, me voidaan mennä tänne. Miksi mä oon täällä? Onks täällä jotain, mitä meidän pitää tehdä oikeasti, vaiko ei? Okei, tästä ei voi enää mennä pidemmälle. Hyvin erikoista, että me voidaan mennä näidenkin talojen pihalle, mutta täällä ei voi tehdä mitään. Mä en saa noita otettua. Mä saan jotain. Jakoavain. Siellä on lockpikki. Yes. Otetaanhan molemmat. Mä en tiedä, mitä mä teen täällä. Saanko mä... Ei, tohon tarvii sitä jakoavainta. Helpointa nyt olisi, jos sä et heräis hetkeen. Miksi sulla on noin iso sänky muuta? Hyvin outoa. No. Sä olet jumissa. Joo, tuijota mua vaan sieltä. Se on oikeesti jumissa, me voidaan mennä nyt. Noin. Se ei oo enää jumis. Ei. Et tuu tänne! Ei! Mene pois! Miksi? Miten se ei saanut mua? Mä en tiedä. Ulos! Mun magneetti jäi sinne. Ei! Mut mä en tiedä tarvitaanko meidän näistä. Okei. Kaikki on hyvin. Meillä on meidän sorkkarautamme. Miksi sä meet sinne? Mä meen tänne ylös. Ja mä avaan noi portaat. Nyt kun mä tiedän, että minkälainen sun talous on ja siihen malliin, niin mä ehkä uskallan nyt avata sen reitin siitä. Koska mä voin sit itekin käyttää sitä ympärinsä kulkemiseen. Joo, toki sä voit sit mennä tästä läpi, mikä ei oo yhtään hyvä juttu mulle. Mutta kun mä voin mennä tänne. Mä en tiedä missä sä oot. Mä otan ton. Noin. Miksi mä en saanut tätä sillä magneetilla? Mä en tiedä missä sä oot, sut jossain ulkona, mutta mä en kuule missä suunnassa. Katolle. Hetkone. Täällä oli se reikä. Me varmaan joudutaan nyt menee siitä. Joo. Miksi sulla... Mikä tää edes on?
Joku jäätävän kokoinen ovi, en tiedä. Tuonne! Hopla. Täällä on rikkoutunut sähkölaatikko tai jotain. Mä en tiedä mikä tää on. Mennään vaan tänne, me saadaan tää ikkunakin rikki tästä, jos me halutaan. Kitara! Onks me... Ihan hullu. Jatketaan. Wow. Okei, ei se tuu tänne. Hyvä. Hetken aikaa luulit, se tulee tänne. Meillä on nyt punainen avain. Run! Yes! Me ollaan kellarissa. Ja tää on vaan peruskellari. Mä en muista mitä täällä oli aikaisemmin, mutta se oli jotain paljon pahempaa kuin tämä. Täällä oli jotain rituaaleja tai jotakin. Mitä mä teen täällä? Naapuri. Mitä on tämä? Mä en nyt halua, että sä seuraat mua tänne, jota me suljetaan tää perässämme. Niin kuin mitään ei just tapahtunut. What is happening? Toi ei näytä hirveen aidolta. Hetki, mä voin tähän jätä jotain. What? Nää on feikkejä. Wow. Tää peli on hyvin buginen, oh my god. Mihin tää peli meni just? Me oltiin äsken vaan murtautumassa naapurin taloon. Ja nyt me ollaan täällä. Pidetään tää mukana, tää on tämmönen vähän valo. Ei tää kyllä, tää on vähän haitallista valoa. Me pois. Miau. Yritit sä oikeesti säikäyttää, mut mitä mä teen täällä? Ehkä mun pitäis vaan tutkia tätä aluetta nyt. Täällä on... vettä. Ja kylpyamme jostain syystä. Lamppu. Kyllä kiitos. Mä olen hävittänyt jo itseni tänne aivan täysin. Mä en tiedä yhtään enää missä on mitä. Huh. Sähkölinjat menevät jonnekin. Ja ne loppu. What? Pitääks mun avata tää portti? Mä oon aika varma, mun pitää avata tää, mut miten? Ne oli Lego-palikoita. Okei. Okay. Eiku hei, me päästään vaan tästä. Eiku ei päästä. Ei tietenkään päästä. Luulin jo, että päästäisin tästä läpi, mutta eihän me. Mä en tiedä, meinaako noi äänet oikeasti yhtään mitään. Tällä hetkellä mä oon aika varma, että ei meinaa. Okei, nyt me saadaan tää tästä. Eli nyt me päästään tänne. Täältä. Hienoa. Elikkä. Me tarvitaan päästä tänne ja painaa tosta, että me saadaan tää auki. Ennen sitä meidän pitää saada tää korjattua, mutta sen johto häviää maagisesti. Eli mitä mun pitää tehdä? I'm so confused. Oh, mä näin joku täällä. Hei, kuka sä olit? Täällä on joku mun kanssa. Tää on vaan ovia täällä. Mä oon aika varma, mun ei pitäis jahdata sitä. No. Okei, se oli piilopaikka, hyvä. Oh no, mut sä silti löysit mut. Naapuri on meidän kanssa täällä. Oh my god, milloin se tuli tonne? Okei, nyt. Mä en vieläkään tiedä, mitä tässä pitää tehdä. Mitä jotain tehdä sille, Ei, tää ei oo millään lailla reilua nyt. Tää ei oo yhtään millään lailla reilua. Mä en tiedä, mihin mä meen täällä, naapuri. Sä oot ihan mun perässä! En mä voi juosta sua karkuun täällä! Vai voinko? En voi! Man, toi oli epäreilua, et sä voi olla heti siinä oottamassa, että mä tuun. Nyt mä en edes sulje tuota perässä, kun mä tiedän, että sä oot jo täällä. Se tuli just tosta ovesta tohon. Sä laitto jonkun sankon tonne. Oh my god, naapuri, mä en voi liikkua täällä. Ei saakeli. Ei nähny. Mä feilasin. Okei, se ei oikeesti nähnyt. Yes. Sä vaan päätit avata sen muuten vaan. Oh my god, naapuri. Mä en oikeesti pääse tältä enää läpi sun takias. What? Mä laitan virrat pois päältä.
ja naapuri laittoi ne takas päälle. Nyt sä et pilaa mun iloani enää, naapuri. Koska tää on auki. Generaattori on päällä. Toi nousi tosta pois. Ja me mennään läpi. Finally, yes! Ja sä tulet heti perään. Okei. Okay. Oh-oh. Tää on hyvä jahtausmusiikki. Mä tykkään... Naapuri, mä en voi päästä. Mä en pääse! Mä oletan, että noin piti käydä, eikä tosta voi päästä, vai mitä? Näytös 2, ja me jätetään tähän tältä kertaa. Mä tiedän, tosi lyhyt video, mutta mä haluan tehdä tämän pelin näytös kerrallaan, niin kuin joka näytös on oma videonsa, paitsi jos ne on tosi pitkiä. Mä en nimittäin oleta, että ne olisi, mutta ne saattaa kyllä olla. Mutta se nähdään sitten. Me päästään tohon taloon sitten seuraavassa jaksossa. Mutta tältä erää olisi tässä. Eli kiitos, kun katsoit sen videon. Muistakaa, että videosta ei ole tilata kanavaa. Se oli hyvä tällä näissä videossa. Moro!